Eurovaalit lähestyvät ja kansa äänestää uusista mepeistä ensi viikon sunnuntaina. Nyt täällä kolme meppi-ehdokasta. Vihreiden Roosa Meriläinen, Vasemmistoliiton Jussi Saramo ja keskustan Mika Lintilä, tervetuloa teille. Kiitoksia. Kiitos. Kiitoksia. Roosa, minä aloitan sinun, sinun, kanssasi sinun tästä kampanja avauksestasi, kun lähdit hakemaan tätä, tavoittelemaan tätä meppipaikkaa. Annoit Iltalehdelle haastattelun jossa sitten kannustit ihmisiä rikkomaan lakia, niin minkä takia näin? Yksi miksi mä olen lähtenyt ehdolle, on mun lapseni esimerkki Elokapinassa. Hän on laittanut oman, omaa nuoruuttaan likoon nyt jo kolme vuotta aktivistena ja mä oon hänestä tosi, tosi ylpeä. Öm, mä oon käynyt ö, seuraamassa myös näitä Elokapina ja kuunnellut näitä, mm. itkuset tyrskiviä teinejä, jotka kertoo kokevansa, että aikuiset on unessa. Mm. Ja siksi myös itse haluan nyt laittaa itteni likoon ja on ylpeä elokapinalaisista, on tosi ylpeä muun muassa lapsesta. Eli sä kannustat tämmöiseen kansalaistottelemattomuuteen, niin mistä se sitten... Kansalaisaktivismiin ylipäänsä. Niin, ja mi mistä se sitten... kuuluu siihen. Kuinka hyvin se sitten tulevalle mahdolliselle poliittiselle päättäjälle tämmöinen retoriikka sopii? No, olen ollut eduskunnassa joskus nuorempana ja sopi se silloinkin, että... Ei, ei kansalaistottelemattomuudessa ja kansalaisaktivismissa ole sinänsä mitään erityisen radikaalia. Se on ihan normaali osa liberaalia, liberaalia demokratiaa ja se, se, että ka meillä, on, meillä, on, meillä on niin turvallinen, osallistuva, osallistava kansalaisyhteiskunta, että noi, myös nuoret aktivistit uskoo, että he voivat vaikuttaa ja heidän mielipiteillä on merkitystä ja heidän kannattaa se kertoa. Mistä Me se kansalainen ja siitä siitä. tietää, että mitä lakeja saa rikkoa ja mitä ei? Kansalais tottelemattomuuteen tietysti liittyy tärkeitä sääntöjä, kuten se, että se on aina väkivallatonta ja tehdään omilla kasvoilla. Ja... Olisiko susta oikein, jos vaikka abortin vastustajat sitoisivat itse sähkettingeillä operaatiopöytään tai, tai menis sinne aborttiklinikalle estämään lääkäreiden pääsyn sinne? No toivon tietysti, että sellaista aktivismia ei, ei, ei Suomessa olisi, maailmallahan on. Että ihan kaikki aktivismi on sellaista, mistä olen samaa mieltä. Ja, ja, Suomessa, kun sallitaan myöskin monenlaisia mielustuksia mutta itse olen mukana tässä eurooppalaisessa aborttioikeuskampanjassa. Se on nimenomaan yksi asia sinä, sinänsä, jota monessa Euroopan maassa haastetaan, mm. että niin kuin muitakin naisten oikeuksia, seksuaaliterveyttä, naisen kohdistuvaa väkivaltatyötä, että sitä, se, sen resursseja tällä hetkellä kyseenalaistetaan. Ja itse tein töitä sen eteen, että kaikilla eurooppalaisilla naisilla olisi oikeus turvalliseen lääkärin tekemään aborttia. Otetaanpa lyhyesti teiltä vielä ky ky kysymys tästä kansalaistottelemattomuudesta. Jussi, mitä sinä ajattelet siitä, että onko OK rikkoa lakeja ja missä tilanteissa? Silloin kun ottaa siitä vastuun. Kansalaistottelemattomuudella on saatu maailmassa valtavasti hyvää aikaa, on kaadettu sortohallintoja, on tehty ihan pieniäkin muutoksia, jotka on parantanut ihmisoikeuksia ja muuta, ja varmasti jotkut käyttää kansalaistottelemattomuutta myös mun näkökulmasta väärin asioihin. Silloin kun ottaa itse sen vastuun ja, ja kärsii ne rangaistukset mitkä, tai sanktiot, mitä se nyt ikinä on, mitä yhteiskunta siitä niin... niin sä oot pää, pääasiassa myöskin samaa mieltä kuin Rosa, että kansalaistottelemattomuuden puolella ja elokapinna on esimerkiksi sun mielestä ok, se, se heidän tapansa toimii. Kyllä, mä, mä oon itsekin ollut esimerkiksi talovaltauksissa Meillä on Suomessa esimerkiksi säästetty valtavasti hienoja vanhoja taloja, jopa kokonaisia vanhoja kaupunginosia sillä, että on ollut kansalaistottelemattomuutta. Ja jälkikäteen on mietitty, että olipa se hyvä, että joku heräs henki ennen kuin puskutraktorit lanas kansallisaarteita nurin. Että kyllä tätä on niin monenlaista. Kyllä. Mulla on omatkin vanhemmat ehtinyt talovaltaukset hmm. tilastamaan hmm vanhoja rakennuksia ja upeita kaakeliuuneja. Ja mä oon niin kiitollinen sille sukupolvelle siitä aktivismista. Hyvä. Mika Lintilä, kansalaistottelemattomuus maistuuko ja missä tilanteessa? Kyllä mä oon vähän tässä konservatiivi. Eli kyllä mulla, Laki on laki, se, että jos sitä rikotaan, niin sitten sit on aina hyvin tulkinnallista se, että onko olemassa joku oikeutus rikkomiseen. Ja tietysti aina pitää muistaa se, että kun sitä lakia lähtee rikkomaan, niin mitä silloin aiheuttaa muille ihmisille, niin se on tietysti se kysymys. Se, että nuoret osoittaa aktivismia, niin ei siinä sinällään se mitään pahaa, mutta se, että se mennään tietoisesti lakia rikkoen, niin ehkä siinä jonkunnäköinen kohtuus tulisi olla. Mä haluaisin tuohon lisätä, että ehdottomasti muita ihmisiä ei saa millään lailla satuttaa tai, tai että et siinähän se raja menee, että jos itse kärsii, ne eikä aiheuta äh, ihmisille haittaa. Mm -hmm. Just, justiin, jos kyse on vaikka siitä, että, että mielenostuksen takia autoilu yhtenä päivänä vähän vaikeutuu, niin se ei minusta ole semmoista, mutta, mutta tietenkin kaikki niin kuin toiseen... Toiseen koskeminen tavalla tai toisella niin on väärin. Minusta oli tosi koskettavaa, vaikka äh, silloin yhdessä luvulla mun nuoruudessa, jolloin on näitä turkistarhaiskuja. Ja, ja, äh, nyt sitten myöhemmällä ja keski-ikäisenä vaikkapa Joni Purmonen on, on julkisesti puhunut siitä, että häntä äh, niin kun harmittaa ja niin kun ikään kuin menee tunteisiin se, että hän ymmärtää aikoisena, minkälaista stressiä hän on aiheuttanut niille turkistarhaajien perheille. Hmm. Sillä omalla toiminnallaan. että, että Totta kai se niin kuin inhimillisyys ja humaani toisen ihmisen nahkojen asettuminen on aina tärkeää. Hei, mennään eteenpäin. Tuota, uh, Roosa Vihreillä näyttää nämä eurovaalit aika huonolta. Te olette menettämässä Suomessa yhden paikan, mutta sitten laajemminkin Euroopan tasolla vihreille ollaan ennustamassa vaalitappiota. Niin mistä se johtuu, minkä takia teidän, teidän näkemykset ei nyt sitten kansaan iske? Voi olla, että, että ajan hengessä on on tiettyä käpertymistä, ja mikä, mikä, mitä mä jonkin verran ymmärränkin, että meillä on kuitenkin tosi eteenpäin menevä euroopanmielinen edistysmielinen linja, ja sitten kunnianhimoinen ympäristöpolitiikka vaatii myös niin paljon muutoksia meille kaikille, meiltä kaikilta. Sitten samaan aikaan Euroopassa käydään sotaa. Ihmisillä on iso huoli toimeentulosta, ja, ja varmastikaan vihreät ei ole, ei ole kyennyt sanottamaan Tätä ihan kuin ihmisten huolta omasta toimeentulostaan, ikään kuin sitä uskoa siitä, että Euroopan kilpailukyky ja työpaikat säilyvät ja, ja sitten toisaalta just se, että, että kyllä mun mielestä on niin kuin nähnyt se, että kun Ukraina sota syttyi, että monet sellaiset ää, kun vaikka ympäristöpolitiikan kaltaiset teemat, niin ne on vähän niin kuin alkanut painua osan aikuisista prioriteeteissa alemmas. Onneksi lasten ja nuorten osalta, niin vaikka mm. lapsista 70 prosenttia toivoo, että ilmastonmuutos... Torjutaan tämä lapsille ja nuorille tosi tärkeä asia, ja, ja uskon ja toivon, että löytyy seuraavastakin Euroopan parlamentista enemmistö, joka jatkaa kunnianhimoista ympäristöpolitiikkaa, eikä tässä nyt aivan sirkkeliin pistata. Jussi, Vasemmistoliiton euroryhmästä löytyy venäjämielisiä ajatuksia. Sieltä löytyy tukea esimerkiksi Putinin narratiiville Ukrainan sodasta. Ja, ja tuota, esimerkiksi Petri Korhonen, demokraatin päätoimittaja, twiittasi, että Vasemmistoliiton EU-parlamenttiryhmä on jäänyt muutaman putinistin panttivangiksi. Niin mitä sinä ajattelet tästä, että johtaako ääni teille tämmöisten venäjämielisten puolueiden nousuun? No ei tietenkään. Meillä ensinnäkin Euroopan on kaksi eri ryhmää, eli me kuulutaan tähän NGL, joka Nordic Green Left, joka tekee omat äänestyslistansa ja meillähän ei ole muissa ryhmissä ryhmäkuria edes siellä, mutta että me äänestetään tämmöisten modernien vasemmistopuolueiden, vihreiden vasemmistopuolueiden kanssa, jotka on ollut varmaan suurin Ukrainan tukia. Mutta sitten jos katsotaan sitä Glen puolta, missä, siellä te, siellä joo, Jos katsotaan sitä Gwen, Gwen puolta, mihin tässä viitataan, niin ei sielläkään ole yhtään putinistia. Kaikki Putinistit Euroopan parlamentissa on oikeistossa. Kaikki. Siis siellähän on porukkaa, italialaisia ministereitä myöten, jotka on pitänyt Putin... Deli, joo, jos Saksan jos no Putin-paitoja Putin ja no, ei sitten ole pitkään... Teillä on ei, myös kun, jos, jos, jos sanoo, esimerkiksi vastustaa niin, Ukrainan tukemista. No, niin, niin, niin. niin, jos sanoo niin kaikki putinistit on siellä oikeistossa. Meillä ei kukaan ihaile tuommoista äärioikeistolaista, ää, epädemokraattista, autoritaarista järjestelmää. Et jos Suomen eduskunnassa jotkut on sitä ihaillut, niin kyllä ne tuli sieltä perussuomalaisista ja oikeistosta. Mutta... Siellä siis on meidän näkökulmasta, oikeastaan voi jakaa kahtia. On vähän naivia mun mielestä rauhanajattelua, että, että esimerkiksi ase vienti olisi väärin, koska Ukrainaan, että, että se vaan jatkaa sotaa. Niin me, meillä on erilainen näkemys siitä, mutta ei se ole tietysti putinismia, vaan se on vaan, vaan niin. Ja sitten toinen näkemys on sitten se tämmöinen niin kaksinaismoraaliasia, mistä mä olen kyllä samaa mieltä, että se ei ole kauhean uskottavaa, kun Euroopassa jotkut, Hyväksyy kansanmurhan ga Gaasassa, mutta sitten vastustaa. Äh, vastustaa niin venäläisten imperialismia, mutta kannattaa taisi jonkun toisen imperialismia. niin, siivinenä niin, niin, se, Mutta eihän sekään ole Putinismia. Minä olen sitä mieltä, mutta että. Venäjän mielisyyttä sieltä löytyy. Ei, Venäjän se on, mielisyyttä. Se on ei. kiinnostavaa, koska tai, tai semmoista Venäjän narratiivia tukevaa ajattelua löytyy sieltä teidän ryhmästä, ja siksi se on kiinnostavaa, koska te olette juuri lähteneet samalla kärjellä kuin SDP, eli syytette laita, laita oikeistoa. Ja siellä ne tästä Putinistit kaikki. On, kyllä. Mutta teiltä ei Putinistia löydy? Ei. Mika? Te olette pitäneet ääntä siitä, että Orpon ja Purran kanta uuten EU-yhteisvelkaan on epäselvä. Niin kuinka uskottava tämmöinen arvottelu nyt on, kun te olette itse olleet mukana edellisessä hallituksessa, joka otti yhteisvelkaa Sanna Marinin hallituksessa? Niin, siinä oli aika kovat ne ö, klausulit, joita siihen laitettiin, että se on ainutkertainen ja, ja poikkeuksellinen tapa, mitä hän siinä kaikkia muuta oli. En muistakaan, mutta hyvin, hyvin se niin kuin että tämä on, tämä niin kerta. Nythän kyse on siitä, että nyt hallituksen suhtautuminen, termihän on kriittinen, että hallitus suhtautuu kriittisesti yhteisvelkaan, kun meillä esimerkiksi keskustella vastalause oli, että meillä on kielteinen. Se, että niin onko kriittinen sitten EU-diplomatia saa yhtä kuin kielteinen, niin siitä voidaan käydä keskustelua. Minusta se jättää oven auki yhteisvelälle kriittinen. Voi asioihin suhtautua kriittisesti, mutta ne voidaan hyväksyä. Jos on kielteinen, niin silloin asia ei voida hyväksyä. Niin. Ukraina on tietysti nyt sitten erilaisten arvioiden mukaan häviämässä sodan ja Ukraina tarvitsee kipeästi lännen tukea. Niin Roosa, vihreät suhtautuu tähän yhteisvelka-ajatukseen ainakin valikoneen perusteella kaikkein myönteisimmin. Mikä sun ajatus siitä on? Tietysti Järkevä, järkevä talouspolitiikka on pitää sisällä, että ei ole mitään jatkuvaa velkapiikkiä auki, mutta että kyllä se mahdollisuus pitää pitää mielessä, että meillä voi tulla tosi ennakoimattomia tilanteita tämän Ukrainan kanssa, ja, ja sen takia en suosittele niin kenellekään velkapopulismia, että ei tarvitse sitten aivan täyskäännöstä mielipiteissään tehdä, että velkaahan otetaan sellaisissa tilanteissa, kun on pakko, tai se on, se on järkevää, ja, ja yhteisvelka on yksi, yksi väline, mutta että Kyllähän siis seuraavalla Euroopan parlamenttikaudella joka tapauksessa aivan ennennäkemättömät budjettipaineet on, mm. kun on niin paljon investointitarpeita. Ja, ja kyllä mä ajattelen, että se Ukraina on semmoinen ole, olemassaolon mm. kysymys, jo, että jos, jos, tota, jos me ei olla ä, valmiita joustavuuteen sen asian kanssa, niin... Eli sulle käy yhteisvelkaa. Mites Jussi? Kaikki, suhtautuu siihen aika kriittisesti. Kaikki suomalaiset puolueet kannattaa Ukrainan tukemista. Ja varsinkin nyt, jos Trump voittaa vaalit ja Yhdysvallat vetäytyy, niin, niin sitä tukea pitää lisätä. Tai sitten ei lisätä ja, ja käy varmaankin huonosti, mutta niin kauan kuin kaikki haluaa, myös hallitus haluaa lisätä Ukrainan tukemista, niin jostainhan se raha tulee. Silloin on kolme vaihtoehtoa. Joko se tulee nykyisen budjetin sisältä, joka on pääosin maataloustukia ja sitten toiseksi niiden kohesiorahoja. Ja erityisesti vaikkapa nyt keskusta perussuomalaiset tuskin ovat valmiita leikkaamaan suomalaisten viljelyiden maataloustukia, Eli, ja eikä ranskalaisetkaan viljelijät, että se on niin kuin poissuljettu. No jos me halutaan tukea Ukraina kaksi jäljellä, joko jäsenmaksuilla tai sitten tällä yhteisvelalla. Ja mä olen ehdottomasti sitä mieltä, että yhteisvelkaa ei pidä antaa, Euroopan unionille ei saa antaa lupaa ottaa velkaa silloin, kun sitä huvittaa. Mutta jos jäsenmaat on sitä mieltä, että Ukrainaa tuetaan, niin onhan se fiksua silloin tämmöinen poikkeustilanne hoitaa sillä yhteisvelalla, mm. jolloin myös Ranska ja kaikki ne valtiot osallistuu siihen jotka nyt ei osallistu. Tässähän nimenomaan tässä nykymallissa niin Suomi, Puola ja on ne, jotka on rahoittanut tämän Ukrainan tukemisen. Saksakin, mm -hmm. kun taas Ranska ja muut on luistellut siitä irti. mun on kyllä vaikea ymmärtää, että miksi perussuomalaista keskusta nokittelee asialla, joka niin kun ei ainakaan Suomen etu ole, että kaikki ei ole mukana. Eikä se olekin Ukrainan niin mitä te sitten, jos ei yhteisvelka teille käy, niin mikä sitten olisi se semmoinen tapa, että jäsenmaksuja korotetaan vai, vai EUlle verojen keräämisoikeus vai, vai mitä kautta? Ei EUlle eri oma, omaa verojen veroinkerämissoikeutta, mutta sanotaan esimerkiksi hiilitullit on, se on hyvi, hyvin sellainen keskeinen, jolla voitaisiin rahoittaa. Yhteisvelassa on vähän se ongelma, että se ei korjaa sitä valuvikaa, joka siellä kansallisvaltiossa koska jos otetaan yhteisvelka, niin sehän ei mene kansallisvaltioiden taseeseen, eli se ei näy niiden maitten velkamääränä. Ja se avaa joillekin maille vähän niin kuin sellaista takaporttia, että heidän talous on jo ennestään huonossa kunnossa. Otetaan yhteisvelkaa, niin se ei näy meillä, mutta raha tulee. Eli se paine siellä laittaa niitä omia asioita kuntoon, niin se, se lieventyy rajusti siinä yhteisvelassa. Niin se on ehkä, ehkä se huonoin. Mutta että kyllä mä lähtisin tuolta hiilitullien puolelta, ehkä, ehkä päästökaupan puolelta. Nämä on sellaisia josta voisi ensimmäisenä hakea. Näistä me ollaan näin, samaa näin, tietysti keskustellaan tällä hetkellä sitä, että saako Venäjältä jäädytettyjä varoja, näitä konfiskoittuja varoja käyttää Ukraina tukemiseen. Se, se olisi tosi tärkeää. Tämä Orbanhan siinä nyt on se ainut este. Ja kyllä kun mm. tämä on ö, asia, johon on kun pakko löyt, löytyä ratkaisu lyhyellä aikavälillä. Tietysti joku ruma ratkaisu pitkä, pidellä aikavälillä. Se ratkaisu on se, että ei enää vaadita yksimielistä päätöksentekoa. Että ei jatkossa mm. enää yksittäiset EU-maat pysty järkevää päätöksentekoa estämään, estämään että, mm. mutta se nyt ei tietenkään niin tuu heti voimaan. Haluaisin lisätä tuohon Mikan hyvään hiilitullipuheenvuoroon ja ylipäätänsä että miksi ei ole järkevää, että on mikään piikki auki yhteisvelkaan, että, että kaikkein jäsenvaltioiden on kuitenkin tehtävä omaa hyvää taloudenpitoa, niin vihreällähän on valmiutta myöskin näihin yhteisveroihin ja itse suhtaudun siihen avoimesti maltillisesti, että tuossa tulee hyviä esityksiä, niin joiden vaikutukset tutkitaan, niin digiveroesitys on ollut yksi, mitä Ranska on ajanut, mitä mä pidän ihan järkevänä. Joo, missään nimessä sama äsken kuin Velassa, niin mun mielestä EUlle ei voi antaa oikeutta itse päättää, että se rupeaa verottamaan ja tästä ollaan varmaan samaa mieltä, mutta haluan vielä alleviivata. Mutta sitten kun me puhutaan sellaisista asioista, jotka ei koske Suomea erityisesti tai jotain yksittäistä jäsenmaata, niin kuin nämä hiilitullit, koska se on koko EUn yhteinen tullialue meidän ää, ja sen vastapuolella mun mielestä päästökauppatulotkin voisi silloin laittaa. Vasemmistoliittohan on va vaatinut näitä hiilitulleja jo vuodesta 2009 ja silloin kaikki muut puolueet Suomessa vastustivat. Nyt ne EU-ssa pikkuhiljaa etenee. Sä? ja nyt on iso riski, että jos tulee oikeisto... Äh, enemmistö sinne, äh, siis konservatiivi niin tämä kaikki jumittuu, tämä mikä on jo alustavasti Oks suuri. Onko se samaa mieltä kuin Roosa, että nämä, nythän siis suuret ulko- ja turvallisuuspoliittiset linjaukset tarvitsevat konsensuspäätöksiä, että siitä pitäisi luopua ja siirtyä kohti määrä Aivan ehdottomasti. Ei voi olla niin, että jos Putinilla on yksi valtiojohtaja taskussa, niin se voi lamauttaa koko EU:n. Ei, pakko. Se on mm. siis muuten, muuten EU-projekti on kuollut näissä äh, suhteissa. Yes, ne on Venäjältä jäädytetyt varat? pitääkö ne pystyä käyttämään Ukraina hyväksi korkoinen tai sitten ne pääomat semmoisena Sehän On juridisesti vaikeaa. Niin, täsmälleen se, että kyllä siis kaikki varmasti sitä mitä pitää, koska ne ihan yhtä lailla he ottanut pois Euroopasta varoja, tyylin ja niin edelleen. Saati sitten, miten on tuhonnut Ukrainan, mutta se, että kun se Ukrainan tuki täytyy olla niin jatkuvasti ja heti. Mm. Se, että jos me ruvetaan tuo prosessi käymään läpi, niin sitten me ollaan myöhässä. Sen sit, varaan ei voi laskea. Sen ei, ei voi laskea. Sitten me ollaan lähellä tuota, mitä, mitä toimittaja sanoi alkuun, että Ukraina ei, ei menesty sodassa. Tällä hetkellä ollaan, ollaan aika lailla sellaisena varmaan vaan tilanteessa, tilanteessa siellä, mutta että hyvin paljon siitä kiinni, miten Eurooppa tukee käännytyslaki on nyt lähetetty eduskuntaan ja se menee sinne perustuslakivaliokuntaan ja siitä sitten äänestetään. Vihreät ja vasemmisto suhtautuu siihen hyvin kriittisesti. Mikä Roosa sinun kantasi on? Suhtaudun hyvin kriittisesti. Miksi? No ensinnäkin kansallisessa sopimuksista kannattaa pitää kiinni. Se on iso kokonaisuus, joka on kuitenkin myös Suomen etu, että kansainvälisiä sopimuksia kunnioitetaan. On, tulee monia hetkiä, jolloin tulevina vuosikymmeninä tai tällä vuosisadalla varmasti, jossa on meidän etu, että, että kansainvälinen oikeus pitää. Ja lisäksi vielä ajattelen sekä turvapaikanhakijoiden oikeuksia että näiden rajavartioiden tilannetta, että kyllä se kaukaan enempään asennosta päätteleminen, kuka on aidosti turvan tarpeessa ja kuka ei, niin se on kohtuuton heille. Sä kannatat lain tavallaan tämmöisissä ideologisissa asioissa, mutta et siinä vaiheessa, kun kyseessä on Suomen turvallisuus. Äh, nyt, nyt en ymmärrä, että... kansalaistottelemattomuudesta niin, alussa, ja sä sanoit, että lakeja saa rikkoa, mutta sitten nyt tietysti hän on kyse siitä, että tämä saattaa olla lakien ja kansalaisoikeuksien tai kansainvälisten sopimusten vastainen. Oikeusvaltioperiaate, oikeushaltioperiaatte, tässä... joka on EUn siis syväytimessä, mm. perustuu siihen, että valtion ja myöskin sen viranhaltijoiden toiminta perustuu aina lakiin. Ja tietysti oli hyvä vaikka rajavartijoiden oikeusturvan kannalta, että myöskin laki oli sellainen, että se on heille mahdollista soveltaa. Mutta on aivan, aivan eri asia se, että kansalaiset osoittavat mieltä, joka kuuluu myös demokratiaan ja on osa oikeusvaltiota. Vapaa kansalaisyhteiskunta, vapaa monialainen kansalaisyhteiskunta ja sitten se, että miten Suomen valtio toimii. Onko vasemmistoliitolla, ootteko te nyt äänestämässä tätä vastaan? Onko se no, nyt ihan varma? Tässä on nyt kaksi näkökulmaa. Toinen on mm. tämä poliittinen näkökulma. Mä olen käynyt koko talven, tai useamman kerran on käyty kuuntelemassa, salaisesti punkkerissa, että kun on julkisuudessa vedottu, että, on semmoista tietoa, mitä ei voi ja, ja minkä perustelee tällain, niin itse asiassa esityshän ei ole viime talvesta muuttunut juuri miksikään, eikä ole mitään semmoista tietoa, että se pitäisi nyt päinvastoin. Silloin talvella oli tieto, että, että se on pakko saada tosi nopeasti voimaan, koska heti kun lumet sulaan, tulee vyöryihmisiä. No tuolla on aika kuuma, ei ole vielä tullut vyöryä ihmisiä, Mä en tiedä, mitä hallitus on tehnyt, istunut käsien päällä, kun se ei ole juurikaan mihinkään muuttunut. Ja sitten pitää muistaa, että rikka Purra sanoi jo viime vuoden puolella, että kirjoitti blogissaan, että nyt on se momentum kiristää yleisesti turvapaikan hakemista ja laittaa rajoja kiinni. Että tämän asian varjolla se pitää tehdä nyt, koska jos tämä tilanne menee ohi, niin sitten ei pystytä maahanmuuttopolitiikka maahanmuuttopolitiikkaa ja turvapaikanhakua kiristämään. Tämä on se, mikä on ollut aika vähällä, että tässä on tämmöinen poliittinen ja ajoitus juuri ennen eurovaaleja, niin mä oletan itse asiassa, koska siis, kuten sanoit, tämähän on kansainvälisten sopimusten vastainen, aivan ykselitteisesti Se, että vaihdetaan vastainen uusimmassa esityksessä jännittäiseksi, niin se ei muuta sitä sisältöä. Eli sitten on kaksi vaihtoehtoa. Mä pidän todennäköisenä, että hallitus tuo tämän eduskuntaan ihan vaan siksi, että perustuslakivaliokunnalla ei ole mitään muuta tehtävää kuin kaataa se, jolloin hallitus voi sanoa, että no me yritettiin, mutta perustuslakivaliokuntaa kauhean, niin kuin Pentti sanoa saana sanoo, ja ongelma. Se on se yksi vaihtoehto. Toinen vaihtoehto on se, että sitten perustuslakivaliokunta ei noudatakaan perustuslakia ja kansainvälisiä sopimuksia, joka on heidän lakisääteinen tehtävä, vaan tietoisesti rikkoo niitä. Mm, niin, niin, niin silloin ää, me... Menetetään äh, Suomessa kyllä kaikki uskottavuus siitä, että me ollaan se valtio, joka noudattaa äh, meidän kansainvälisiä sopimuksia. Ja kun meidän asiantuntijat on sanonut, että tämä ei edes lisää Suomen rajaturvallisuutta, jossain tilanteessa saattaa, jossain toisessa ei. No se riippuu asiantuntijoista kyllä, Läm... että se toiset asiantuntijat ovat sitä mieltä, että lisää ja tämä ehdottomasti tarvitaan. Mutta kysynyt Mika Liitilältä, että joo. tämä on tosiaankin kansainvälisten sopimusten ja lakien vastainen niin ja keskusta tätä tukea ja kannattaa, niin minkä takia? No kyllä minun ja keskustan ajatuksissa, niin perustuslaki menee kansainvälisten sopimusten etupuolelle. Eli se, että perustuslaki takaa kaikille kansalaisille turvallisuuden ja, ja siihen liittyvät asiat. Se, että jos se on ristiriidassa silloin kansainvälisen sopimuksen kanssa, niin yksilitteisesti perustuslain mukaan mennään. Se, että toihan on äärettömän vaikea ja totta kai vakava laki. Ja se ongelma tulee ilman muuta siitä, että ö, minkälainen ö, toiminta, ohje, määritelmät on näillä rajavartijoilla. Ja se ei ole ihan yksilitteistä. Itsellä on sen verran kokemusta, kun olin puolitoista vuotta rauhanturvaajana Golanilla. Ja silloin oli tilanteita, joissa joutui pohtiin sitä, että missä menee, menee sitten rauhanturvaajan toiminta Toimintamahdollisuudet ja mitä, mitä pystyy tekemään, mikä on aseen käyttö ja niin edelleen. Että kyllä näiden määrittely on, on niin kuin se haasteellinen, mutta siihen ison, ison kuvan, niin toivon mukaan meidän ei tarvitse sitä lakia koskaan käyttää. Mm. Hyvä. Me jäädään katsomaan, että meneekö tuo laki läpi. SDPstähän se kaiketin nyt sitten kiinni on. Tai perustuslakivaliokunnasta. To todennäköisesti tietysti. eduskunta ei siitä pääse äänestämään, koska muutenhan me joudutaan siihen tilanteeseen, että meidän pitää. Koko meidän perustuslakijärjestelmä miettii uusiksi, mahdollisesti joku perustuslakituomioistuin tai muu, jos, jos tämä on niin kuin poliittinen elin. Hyvä. Hei, kiitos oikein paljon teille ja Tsemppiä Vale. Kiitos. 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 Ja kiitos myös katsojille. Me nähdään taas ensi viikon torstaina. Moikka!